Oikein hyvää päivää. Meikäläinen on tosiaan Snibuks ja tänään meillä on sitten Live Gamersin järjestämää turnausta ensimmäinen osa ja pidemmittä puhetta mennäänpäs tuohon squadiin mitä aion käyttää. Eli siellä on Ibra, Siflakasette ja Informbyette ja Lavetsia, Lukasia, Matuidia, Pedimo, Siforieria, Team of the US Silvaa ja Luisia sekä maalissa sitten Siriku. Me tosiaan näemme ihan hetken päästä pelin parissa, se on hetkeksi, morjens! Tämän näköinen squad tulee tosiaan sitten ensimmäisessä pelissä vastaan, eli ihan tommonen solid näköinen valio, eli siellä on Falcaota, Inform Runeita, Sif Silvaa, Di Maria, Ramirezia, Jaja Turreta ja tosiaan ei nyt mitään spesiaalia, mutta ihan hyvän näköinen tiimi kuitenkin. Nyt sieltä sitten tulee Ibra, mutta pallo menee valitettavasti tolppaan. Ibra tulee jälleen. Ja tulee hyvin. Tuleeko loppuun saakka? Sieltä lähtee veto. Ja jälleen tolppaa. Nyt kyllä Ibra onnistuu. Kyllä vain. Etutolpasta menee sisään. 1-0. Slaattaan Ibra Himovic. Ibra tulee sitten sieltä jälleen. Ja ohittaa maalivahdin. 2-0. Helppoa kun sen osaa. Nyt sitten sieltä tulee kulma. Ei ainakaan vielä. Ei mitään tietoa, miten toi meni maaliin, mutta maaliin se tosiaan meni. Ramirez pistää 2-1, mutta nyt meni kyllä sitten aika helposti. Ja ensimmäinen puoliaika päättyy tosiaan 2-1. Nyt sitten tulee Ibra jälleen. Tekeekö hatun? Kyllä! 3-1. Ibra nyt sitten aivan pitelemätön. Nyt sitten tulee Staric vaarallisesti. Ja se on pilkku. Päivän selvä pilkku. Ei vaan voi mitään, sieltä tulee keltainen Sirikulle ja Runi vetää pallon maaliin sitten 3-2. Tähänkö sitten, kyllä vain, peli siis päättyy tähän 3-2. Tässä, jos tykkäsitte videosta, niin tykätkää ihmeessä ja tilatkaa kanava, se on meikäläisen puolesta nyt, morjens!